No niin, oikein hyvää tiistai-iltaa meille kaikille tänään jälleen kerran. Ja Jumalan rauhaa ja olette kaikki tervetulleita mukaan. Se ajatus ja sana, mikä mulla on mielessäni, on tavallaan kuin haaste meille. Mä tässä eilen katselin jotain valokuvaa, jossa oli Charlie Chaplin. Jokainen meistä tietää, kuka on Chaplin. Se oli otettu 1919, se kuva. Ja siinä kuvassa hänen kanssaan oli nainen, jonka nimi oli Helen Keller. Ehkä jotkut tuntevat tuon nimen. Hän on ehkä kaikkien aikojen kuuluisin kuurosokea ihminen. Hän oli siinä kuvassa Charlie Chaplinin kanssa. Hän oli ojentanut käteensä, ilmeisesti hän tunnusteli. Ja hehän myöskin tunnustelevat huulia, jonka perusteella niin kuin pyrkivät ymmärtämään, mitä toinen sanoo. Hän oli siinä kuvassa myöskin, ja mä tiedän sen verran Helen Kelleristä, otin myöskin asia ylös tuolta sanasta tai tuolta netistä, että hän syntyi 1880. Hän oli 87 vuoden vanha, kun hän nukkui pois 60-luvulla. Ja kun mä ajattelin tämän Helen Kellerin elämää, että hän ei näe mitään. Ja vielä kaiken lisäksi hän ei kuule mitään, ei edes omaa ääntänsä. Mä jäin miettimään sitä, miten sellainen ihminen voi elää. Ei kuule mitään, ei näe mitään. Ja puhekykyinen. Ja kun mä entistä enemmän sitä mietin jotenkin siinä, mä ajattelin, mun täytyy sanoa, että mun tuli sääli sitä Helen Kellerin kohtaan, että miten voi olla näin ja olla niin kuin paitsi niin monesta hienosta asiasta, mitä me voimme kokea, nähdä ja kuulla ja elää tätä maailmaa, ja hän on ikään kuin siellä umpiossa. Ja kuitenkin hänestä tuli kirjailija, aivan tällainen niin kuin julkisuuden henkilö, jotain ihan mahdotonta. Hän oppi pistekirjoituksen, hän luki muitakin kieliä kuin oppi englannin, muitakin. Mutta se säälin tunne tällaista ihmistä kohtaa. Mä ajattelin Jeesusta, kun Jeesuksen luokse tuli paljon sairaita ja ahdistuneita ja joitakin tuotiin, koska ne ei voinut itse tulla. Kuinka järkyttäviä elämän tapahtumia siellä oli ja miltä monet näyttivät, kun pitalisairaat tulivat sieltä yltäpäältä, niin kuin eräskin oli pitalissa. Ja Raamattu sanoi, että hänen kävi häntä sääli. Jeesuksen kävi sääli. Että miten Herra kohtasi, kun hän näki kärsivän ihmisen, sairaan ihmisen tulevan hänen luokseen. Mä ymmärrän, että sääli synnyttää myötätuntoa. Ja se myötätunto on hirmu tärkeä asia, että henkilö kokee sitä, että sitä myötätuntoa, joku on vähän hetken aikaa minun kanssani, ja rinnalla. Mutta mä ajattelen Jeesusta, että se sääli vaikutti myöskin siihen, että hän, jos me näin sanoisimme, vastusti sitä sairautta ja paransi nämä ihmiset, vapautti heidät näistä sairauksista. Ja mä uskon näin, että kun me puhumme sairauden parantumisista ja ihmeistä ja Jumalan teoista, tästä yliluonnollisesta maailmasta, yksi keskeinen asia, jonka me saatamme niin kuin unohtaa, on tämä säälin tunne, myötätunto, joka voi synnyttää meissä vahvoja tekoja, jossa me voimme sanoa, että nyt riittää tämä tilanne. Minä teen sen, minkä mä voin, tai mä tuon tämän asian Jumalan eteen. Me tarvitsemme sellaisen kosketuksen. Se on kyllä Jumalasta. Kun mä ajattelin tätä päivähetkeä, niin, tai iltahetkeä paremminkin, niin mä ikään kuin kuulin sisäisesti, kun tuli nämä sanat, että sinä voit nyt lukea ne Raamatun kohdat. Nimittäin viikko sitten mulla oli ajatus lukea joitakin Raamatun kohtia, mutta sitten Herra antoi toisen tekstin.
Ja mä puhuin siitä, mä edes muista mistä mä puhun, mä oon viime aikoina puhunut niin paljon, että mä enää muista, mutta eilen Herra sanoi, että nyt sinä voit puhua ne Raamatun kohdat. Ja mä haluan tehdä sen ja mä haluan lukea nämä muutamat Raamatun kohdat, jotka liittyvät tähän Jeesuksen parantumiskokouksen toimintaan ja kuinka hän kohtasi näitä sairaita ihmisiä, jossa hänen sydämensä tunsi myötätuntoa ja jossa Jumalan voima liikkui ja jossa ihmiset saivat sen niin voimakkaan uskon. Jeesuksen kehon kieli ja kaikki, mitä hän julisti, Pyhän Hengen läsnäolo ja vaikutus synnytti sellaista uskoa ja uskon luottamusta, että siellä tartuttiin Jeesuksen vaatteen liepeistä ja Jumalan voima vaikutti. Matteus kirjoittaa evankeliumin 4. luvussa, jakeessa 23 ja 24. Ja hän kierteli kautta koko Galilean ja opetti heidän synagogissaan. Ja saarnasi valtakunnan evankeliumia. Ja paransi kaikkinaisia tauteja ja kaikkinaista raihnautta, mitä kansassa oli. Ja maine hänestä levisi koko Syyriaan. Ja hänen luoksensa tuotiin kaikki sairastavaiset, monenlaisten tautien ja vaivojen rasittamat, riivatut, kuunvaihetautiset ja halvatut. Ja hän paransi heidät. Tuossa käytetään kahta eri sanaa sairauksista. On sana nosos, joka tarkoittaa sellaista sairauksia, joiden aiheuttaja on esimerkiksi bakteeri tai virus tai joku vastaava. Ja sitten sana malakia, joka puhuu tämmöistä raihnaudesta ja kivuliaisuudesta ja vanhuuden mukana tuomista vaivoista. Ja Jeesus paransi heitä. Markuksen evankeliumin 6. luvussa. Siellä sanotaan näin, 55 ja 56. Ja he riensivät kiertämään koko sitä paikkakuntaa ja rupesivat vuoteilla kantamaan sairaita sinne, missä kuulivat hänen olevan. Ja missä vain hän meni kyliin tai kaupunkeihin tai maataloihin, asetettiin sairaat aukeille paikoille ja pyydettiin häneltä, että he saisivat koskea edes hänen vaippansa tupsuun. Ja kaikki, jotka koskivat häneen, tulivat terveeksi. Tämä on väkevä evankeliumi Jeesuksesta. Luukaan evankeliumin 4. luvusta, jakeessa 40, siellä sanotaan näin. Auringon laskiessa kaikki, joilla oli sairaita, mikä missäkin taudissa, veivät ne hänen tykönsä. Ja hän pani kätensä heidän itse kunkin päälle ja paransi heitä. Ihmisiä, jotka eivät voineet itse tulla, eivät kyenneet, toiset toivat heitä. Ja voi vain kuvitella, mikä oli niiden ihmisten ilo myös, jotka olivat tuoneet tällaisen ihmisen Jeesuksen luokse ja sitten hän lähtee sieltä parantuneena. Yhdessä saivat tehdä kotimatkaa ja kyllä siellä juttu juoksi. Ja kuinka siellä oltiin onnellisia ja kiitollisia. Tässä on kappale Jumalan sanaa meille. Se on muistutus meille, että Jeesus Kristus on sama eilen ja tänään ja iankaikkisesti. Tämä on kuva Jeesuksesta. Tätä kuvaa me emme saa kadottaa, koska tällainen hän on tänään. Ja me tiedämme, että hän, joka silloin teki näitä väkeviä, voimallisia tekoja, on aivan sama tänään. Hän myös tekee. Mutta me haluaisimme nähdä niitä paljon useammin. Me haluaisimme nähdä sitä omalla kohdalla, toisten kohdalla. Mutta hän tekee. Mä tänään kuuntelin tällaisen Suvi Kivelän todistuksen. Hän on Alajärveltä. Hän kertoi vain siinä, kuinka hän on 2 kertaa Jumala parantanut syövästä tai oletettiin, että oli syöpä. Hän sanoi, että hän parantui tutkimuspöydällä, kyhmyt ja kasvit hävisivät rinnasta. Eikä niin tänään ole. Siis Jumalan tapa ilmestyä jotain niin ihmeellistä. Ja varmaan se siellä oli odotusta ja rukousta. Herra, mä odotan, että sä kosketat. Ja Herra ei pettänyt, vaan Herra kosketti. Me tässä eilen katselin myöskin sellaista videota
A.A. Allenista. Hän oli yksi parantaja evankelista Amerikoissa aikoinaan. Ja hänen kokouksistaan, kuinka siellä oli valtavasti ihmisiä, mutta siellä tultiin sairaita, tuotiin sinne esille. Siellä näkyy sairaanhoitajakin valkoissa vaatteissa. Ja siinä oli monta sellaista, parikin sellaista, jotka tulivat rullatuolilla, pyörätuolilla tuotiin sinne. Ja toisessa oli syöpä, nuori ihminen, olikin se luusyöpä, levinnyt joka puolella. Sitten oli sydänsairas, vanhempi naishenkilö, jonka sydän oli laajentunut ja kaikkea tätä. Ja kuinka ne lähti sieltä rullatuolista, kun heidän puolestaan rukoiltiin. Ja siinä vielä kaiken lisäksi ennen rukousta, niin siinä luettiin paperilta, että mikäs tämä sairaus on. Hän sairastaa tätä. Kaikki koko yleisö kuulee sen siinä, että tämä on tämä vikansa ja nyt rukoillaan. Ei mitään sellaista ajatusta, tehdään tämä pikkasen tuolla niin kuin katveessa, että ei kaikki näe. Eikä julistaja ajatellut näin, että jos ei tässä mitään tapahdu, niin ei sinun häpeää sitten. Vaan ihan julkisesti siinä ja sieltä vaan kuulkaa ihmiset nousi. Jos se oli silloin sitä, niin sen täytyy olla tänä päivänä myöskin sitä. Jossakin täytyy olla se sama virta. Ei ole mitään miestä tai naista, joka voisi vain ottaa sen virran tuolta omaan käytöönsä. Se täytyy olla tänä päivänä. Ja se ajatus, että me löydämme sen. Ja mun täytyy sanoa, että mun sieluuni tuli jotenkin sellainen sanat. Oliko se Herra itse, kun sanoo näin, että mitä sinä teet? Mitä sinä teet? Mä tiedän Allenin taustasta. Mä tiedän, miten hän etsi Herraa saadakseen voiman. Mitä sinä teet? Ja mä tiedän, ei mulla ole ketään muuta kuin Kristus. Ei ole ketään muuta, joka voi tässä auttaa. On vain hän. Mutta että kohdatessa ihmisiä, me voimme kokea myötätuntoa. Se on paljon, jossa voit antaa sitä ja toinen voi kokea, että helpottaa, kun sä oot tuossa lähellä. Mutta että Jumalan ihmisinä, joilla on tämä kirja, josta me voimme lukea evankeliumia, millainen on meidän Herramme Jeesus Kristus, niin se ei voi jäädä siihen myötätuntoon, joka on ihana asia, vaan menemme vielä askeleen eteenpäin ja me uskaltaudumme rukoilemaan. Me haluamme, että Herra kohtaa tuota henkilöä ja voipa olla niinkin, että tulee aivan sellainen asenne sitä sairautta, vastaan, että mä en hyväksy sinua. Mä tulen sinua Jeesuksen nimessä sinua vastaan. Ja me tarvitaan se asenne. Minä sanon tänään, ajattelin tätä, minä en menetä yhtään mitään siitä, jos minä otan sen asenteen. Minä vastustan tuota vaivaa ja sairautta Jeesuksen nimessä. Minä otan sen asenteen aivan. Mä en menetä siinä mitään, mutta mä voin saada tosi paljon. Oli iltatilaisuus, siellä oli kastekokous, siellä oli pari henkilöä meni kasteilla ja todella paljon väkeä. Siis tämä korona-aikana niin hämmästytti, jos nyt enää on korona-aika, mutta kuitenkin oli todella paljon väkeä. Ja he kokivat sen juhlana ja sitten sain puhua ja sanata siellä ja sitten oli alttarihetki ja ihmisiä tuli paljon alttariin. Ja mä sain sen siunauksen, veljet tarjosivat minulle sen siunauksen, että mä saan rukoilla kaikkien puolesta. Ja siirtyä toiseen ja toiseen. Ja kuinka paljon oli sairaita. Ja niissä hetkissä juuri. Siis siihen ei voi mennä vain, että Herra siunatkoon sinua. Sä oot osa sitä kokonaisuutta sitä ja sä laitat sielusi, sä panet kaiken toivosi, sä käytät Jeesuksen nimessä. Mä haluaisin kuulla sieltä hyviä viestejä, mutta ihanasti oli väkeä liikkeellä. David sanoi näin, että älä anna minussa pettyä niiden, jotka etsivät sinua. Tämä on niitä tuntoja, jotka haluavat auttaa ihmisiä. Mä en katsele sivusta, mä teen jotain. Mä en ole sivullinen. Ihmisillä voi olla odotuskin aivan. Ja mä pyydän Herra, älä anna heidän pettyä. Ja Jumala ilmestyy sitten. Tämä psalmi 35, mä luen siitä ihan tässä melkein loppukaneettina sitten. Psalmi 35, mitä David teki? Hän kirjoittaa näin. Mutta minä puin päälleni surupuvun, kun he sairastivat. Minä vaivasin itseni paastolla ja rukoilin pääpainuksissa, niin kuin he olisivat olleet minun ystäviäni. Minun omia veljiäni, niin minä kuljen, niin kuin äitiänsä sureva, niin minä kävin surupuvussa kumarruksissa.
Minä vaivasin itseään rukouspaastolla, kun he sairastivat, olivat hänen vihollisiansa. Ajatelkaa tätä evankeliumin voimaa, tätä Jumalan valtakunnan voimaa Daavidissa. Olisiko parempi, että he vain sairastisivat ja kärsisivät siellä, eli se olisi vaivaa minulle. Ei, hän rukoili, että Jumala ilmestyi. Ja tätä mä ajattelen, mitä sinä teet, mitä me teemme, kun meillä on tämä kirja, meillä on Jeesus. Voinko olla tekemättä mitään? Ei, jossakin vain tulee se vaihe, sä kohtaat jonkun. Ja tulee, syntyy sellainen jumalallinen vaikutus, myötätunto. Ja sä tiedät, että on olemassa voima, on olemassa nimi. Ja sä käyt päin sitä asiaa. Sä julistat voittoa Jeesuksen nimessä. Me tarvitaan tätä asennetta. Liian monta on ehkä sittenkin sivusta katsojaa. Meidän täytyy niin kuin aktivoitua siinä asiassa. Uskaltaa. Jeesuksen nimessä, koska Jeesus on jo voittanut kaiken. Ja odotetaan tätä, että ihmiset saavat avun ja ehkä se lähtee siitä myötätunnosta, lämpimästä ajatuksesta. Mä elän sun elämäsi jotenkin, mä koen asioita ja mä teen jotain sen, mikä mä voin ihmisenä Jeesuksen nomella. Minä rukoilen. Tai minä jopa etsin Herran kasvoja, sinun tähtesi, että sinä saat avun ja voit kiittää elävää Jumalaa. Hei, meillä on mahdollisuudet ja tänään on rukouskokous. Me voimme tässä myöskin tuoda itseämme Herran eteen ja Jumalan alttarille ja sanoa, että Herra, tässä olen. Minä haluan auttaa. Minä haluan tuntea sitä myötätuntoa, etten kylmänä mene vaan ihmisten ohitse. Mutta minä haluan tuoda Jeesuksen nimeä hänen elämäänsä. Minä haluan rukoilla, minä haluan palvella niin, että sinun nimesi saa kunnian ja sinun nimesi korotetaan ja ihmiset saavat avun. Jospa jossakin olisi vielä se kuurosokea, joka saisi avun tässä maassa. Ja kaikki kirjoittaisivat. Ei ole mahdollista tulla terveeksi. Mitä on tapahtunut? On yksi nimi, Jeesus nimi. Että Jeesus saisi tässä maassa, kuulkaa sellaisen, sen kertakaikkiaan huomio ja kunnia, että Jeesus parantaa.